Heippa lapset! Tässä on Ramses, mulla on teille tikku karamelli. Ääkiä imekää mun kelli. Nukkumatti Ramses heittää silmiin mun hiekkaa. Sen jälkeen teidät kotiin vuoraksi sieppaan. Muistakaa, että alaikäraja on 5 vuotta. No tämän kerran kylmä suhu voi luottaa. Haluuko lapset tähän kun Ramses nussii luppa korvaa? Joka ilta sitä korvaa ja perseeseen sormaa. Mikä mättää? Pitäis saada jotakin tunnelmaa tuomaan. Joo, kaikki ovat viinoja polttamaan marihuona. Se on sauvusatun erikoista. Vannoittajana toimi meidän kotipoika Oippa. Vippasyille taustan tahdissa tanssitaan merkkujenkaan. Alaikäisin sekaantumisessa on tekijä varmaan 100 enkaan. No niin, kuka se pongi taas pölli? Homma on pilvis, oli varmasti rölli. Siinä meidän lapsukaiset. Tässä oli tämä illan show oli tässä sitten, että nyt sitten menkää kaikki nukkumaan ja olkaa kilttejä ja joo, no eipä siinä paljon muuta, tehkää niin kuin tänään ennenkin tehnyt. Silleen, että peskää hampaat ja pesulle ja nukkumaan. Joo. Mm.